Kiitos ja hei hei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tämä on V8. Kyllä, mutta arvatkaapa minkä auton V8. 5 pisteen vihje. Olemme Uudenkaupungin automuseossa. Uskomatonta, mutta totta. Tämä raju V8 rauta on Saab 9-tonninen. Suomessa tehty moottoria myöten. Tosi hienot äänet on. Ja voima puhuu. Se on suunniteltu aikanaan Amerikan markkinoita varten tämä moottori, mutta valitettavasti vain 5 kappaletta tehtiin. Aha. Mihin sitä kariutui tää hieno suunnitelma? Se taisi olla ehkä kysymys siitä, että General Motors osti Saabin ja heillä oli oma V6, niin tälle ei löytynyt oikeastaan tilaa markkinoilla sitten enää. Tämä on auto, jolla toi moottori on testattu. Joo. Ja sikäli mielenkiintoinen testaus, että meillä oli vierailemassa nykyisen Sisudieselin silloin Malmetin Linnanvuoren tehtaan johdossa nykyisin oleva kaveri. Hän sai toimia koeajana. Ensimmäisenä päivänä tuli 1500 markkaa sakkoa, että varo korttia nyt kun pääset poikkoihin. Okei, painetaan jarrua välillä, hyvä. Viime puskurissa pyysimme katsojia keksimään tepsiviä rangaistuksia niille autoilijoille, jotka eivät viitsi käyttää vilkkua. Vastauksia on tullut erittäin runsaasti ja tosi mojovia juttuja. Eräskin 9-vuotias Juho-poika Keurulta ehdottaa, että heitetään vilkutonta jääkylmillä vesi-ilmapalloilla julkisella paikalla. Oikein. Raati on vetäytynyt valitsemaan voittajaa, joka kerrotaan puskurissa ensi viikolla. Siunatuksi lopuksi katsomme kuvia tuuttihondien parveilusta tänä aamuna Vantaalla, mistä lähdettiin sitten letkassa ajamaan kohti Hankasalmea japsistarojen kokoontumisajoihin. Tapahtumasta lisää ensi viikon puskurissa. Kiitos Ilkka, on ollut pitkä ja hauska päivä täällä Uudessakaupungissa. Kiitoksia, uskon, että kaikki muutkin voivat viettää täällä pitkiä hauskoja päiviä Uudessakaupungissa. Eli hyvää kesää sinulle ja kaikille muillekin. Sanotaan morjes. Morjes.